Siis onko mä ainut, joka ajattelee tämän asian tälleen? Ja tämä on sitten viimeinen Terian aiheeseen liittyvä kommentti, mihin mä vastaan. Okei? Noi Ilta-Sanomien jutut antaa ihan väärän käsityksen siitä, mitä Terianit ovat. Ei Terianina olemissa ole kyse luokassa konttaitusta, naamiaispuusta ja etenkään jumalauta kissaruuan syömisestä. Terian proppu tarkoittaa sitä, että ihminen tuntee omaavansa jonkin toisen eläimen sielun, mutta on fyysisesti ihminen. Eikä se ole vain pelkkä lasten leikki ja TikTok-trendi, vaan ihan oikea vanhempien ilmiö, joka tuli suosituksi netin kautta. Jos sinä aikuisena tai sun lapsi tuntee omaavansa ihmisen kropan, mutta jonkun toisen eläimen sielun, niin eihän se ole millään terveellä tavalla enää itsensä ilmaisemista, vaan sehän on mielenterveysongelma. Tai mitä sä oot mieltä tästä? Ei tällä kertaa muuta, moro! Kirjoita jostain, mistä jotakin tiedät.